Joo, nyt pitäisi lähteä ekat futikset pelaan tänä kesänä. Ja mä kaivaan mun kaapista, mulla on tommoset Adidaksen messikengät. Siinä kissa tekee viimeiset tarkastukset, onko ne hyvät mulle. Noi varmaan tekee musta ihan messin. Vielä kahvit tässä ota ja mulla on tuossa salkkareita. Tietysti pitää katsoa läppäriltä jakso. Kaikkihan pitää ne katsoa aina. Mä sain tämmösen mukin lahjaksi. Joku sanoi, että tää on ihan mun näköinen tää. Töyhtöhyyppä tässä. Tästä on hyvä juo. Mutta nyt futiskentällä. Joo, tässä oottelin kyytiä nyt, että pääsis sinne kentälle, kun on oma autokuvaus. Onneksi on kavereita, jotka tulee hakemaan. Tää on ihan huippuja nää tämmöset vanhan ajan keinut. Näissä keinuissa vaikka koko päivä. Sarettimia. On väkeä. Tää on maali.